Kanaria, taas torstaina, alkanut maistua vähän kuluneelta. Mun ruudulla ei lukema, sitä katson epätoivoisena. Syksy alkaa olla viileä, ilman polo täällä tarkenee. Toivon et pääsis jo lomille. Jos haluat et saa vie yhden kerran, mä tiedän mistä mihin mennään. Mulla on TJ 120, eikä tääl aika muuten lennää. Jos haluun niin vois skippaa aamupalon ja jäädä nukkuun hetkeks vielä. Mut sen ei pitäis painaa sun aamuja. Kipinää, mut herätetään ylös rämmin teltan syöverestä. Ja mietin taas, voisko vörtti vaan uni jatkaa ottaa Esa-Pekkaa. Talvi on kylmä ja viileä, aamu ja tammikuun on silleen. -30 ja mosa leirille. Jos haluat et saa vie yhden kerran, mä tiedän mistä mihin mennään. Mulla on TJ 120, eikä tääl aika muuten lennää. Jos haluun niin vois skippaa aamupalon ja jäädä nukkuun hetkeks vielä. Mut sen ei pitäis painaa sun aamuja. Joo mä vihaan näitä aamuja, ilman niitä tää ois easy. Mä olin ihan tarpeeks hajalla, kun 200 oli TJ. Ne sano et vuosi ois nopea, intin piti olla ohi äkkiä. Mä konahdin nopea mut silti. Jos haluat et saa vie yhden kerran, mä tiedän mistä mihin mennään. Mulla on TJ 120, eikä tääl aika muuten lennää. Jos haluun niin vois skippaa aamupalon ja jäädä nukkuun hetkeks vielä. Mut sen ei pitäis painaa sun aamuja. Jos haluat et saa vie yhden kerran vaan, mä tiedän mistä mihin mennään. Mulla on TJ 120, eikä tääl aika muuten lennää. Jos haluun niin voin skippaa aamupalon ja jäädä nukkuun hetkeks vielä. Mut sen ei pitäis painaa sun aamuja. Aamuja, aamuja,